viha on ikään kuin sellainen huume. Lapsena kiinnostuin sotahistoriasta ja tutustuin hyvin paljon Suomen sotahistoriaan ja tutkin muun muassa pappani sotatarinoita. Ja sitten siinä yläasteikäisenä 13-14-vuotiaana, kun yhteiskunnalliset asiat alkoivat kiinnostaa, niin aloin nähdä sellaisia yhtymäkohtia omassa ajattelutavassani natsi-Saksaan. Pian sen jälkeen aloin tutustua sitten eri äärioikeistoliikkeisiin ja aloitin 2007 alussa sellaisen erittäin aktiivisen uusnatsimatkaajan elämän. Eli kyllähän siinä melkein pyörähti se 8 vuotta. 2012 luovuin Suomen vastarintaliikkeen johtajuudesta. Tietenkin tällaisessa järjestössä on yhtenä ehtona se, että sinun täytyy tarvittaessa olla valmis menettämään jopa henkesi järjestön puolesta. Jos näin kävisi, niin millaisen perinnön sitten olisin antanut vaikkapa lapsilleni? Mietin, että no, en minä halua kuolla tällaisen aatteen puolesta, enkä minä halua levittää tällaista tuntemusta ja vihaa ympärilleni. Päätin eräänä aamuna, että yritän edes yhden päivän ajan, että menee ulos ja kohtaa ihmiset ihmisenä. Siitä minä halusin sitten lähteä muuttaa elämääni. Tutustuin noihin aikoihin sitten myös nykyiseen vaimoon ja hän tuki minua myöhemmin tässä irtaantumisessa hyvinkin voimakkaasti. Pyrin mahdollisimman pitkään sitä omaa taustani piilottelemaan jopa niinkin pitkälle, että en edes vitsinyt kertoa hänelle sukunimeä, niin sanotaan, että olin täysin varma, että taitaa sitten suhde päättyä siihen, mutta hän olikin hyvin positiivisesti otti sen vastaan ja ilman tuomitsemista menimme naimisiin joulukuussa 2015. Viha on ikään kuin sellainen huume, eli se ainakin tuntuu siltä, että se antaa sitä voimaannuttavaa tunnetta ja voi ehkä kokeakin, että hetkinen, että minä nyt olen jotakin ja että voi tuntea olonsa jollakin tavalla paremmaksi. Toki sehän ei tietenkään ole terveellistä, mutta eipä tällaisen vihahuumen käyttäjä sitä sillä hetkellä edes välttämättä itse tiedostakaan. Tuli elämääni aika tarkalleen tammikuussa 2016, eli sillä hetkellä, kun tulin Suomeen takaisin, niin moni asia oli hieman hukassa, eli en ollut aivan perillä, että kuinka sitä nyt yhteiskunnassa oikeastaan toimitaankaan. Eli ihan tällaista konkreettista asiaa ja arkipäivää ja kokonaisvaltaista hyvinvointiakin lisäävää apua sain Radinetilta jo heti alussa. Alkuun minulla oli ja aivan todella kriittisessä vaiheessa tietyllä tapaa erimmäisen tärkeä merkitys siitä, että sain olla sekä että asiakkaana, mutta myös tällaisena vapaaehtoisena kokemusasiantuntijana Radinetissa ja sitten vielä tämänkin jälkeen niin pääsin opiskelemaan oppisopimuksella nuoriso- ja vapaa-ajan ohjaajaksi vuotelle. Niin olen erittäin otettu koko vuoteen vaikutuksesta elämään ja myöskin vaimoni elämään. Haaveilen auttamistyöstä ja koen, että koska olen ollut siellä yhteiskunnan vastapuolella ja olen omalta osaltani ollut vaikuttamassa ainakin radikalisoitumiseen ja tällaisten rasististen ääriliikkeiden kasvun Suomessa, niin tunnen vastuuta siitä, että
haluaisin jollakin tavoin ainakin olla osana sitä, että voitaisiin lisätä ihmisten hyvinvointia ja että me täällä Suomessa kaikki pärjäisimme hieman paremmin.